Ari Hyvärinen, sä toimit täällä CIS-toimistossa ja tosiaan tämä kilpailujen arviointihan suoritetaan tällä CIS-järjestelmällä, joka on alun perin Suomessa kehitetty Helsingin 2005 WorldSkills-kisoja varten. Mitäs tämä systeemi täällä toimii? Systeemi on toiminut täällä todella hyvin, täytyy sanoa siinä mielessä, että meillä ei ollut mitään ongelmaa sen toiminnan kanssa. Että lajialueelle on rakennettu oma verkko ja sitä kautta saatu turvallinen järjestelmä siihen ja se toimii hyvin. Niin, mitäs näiden pisteiden syöttö sitten tänne järjestelmään tapahtuu? Lajialueella on pääekspertillä vastuu, että pisteet syötetään järjestelmään ja me on pyritty avustamaan heitä pääeksperttejä sillä tavalla, että siinä on jokaiselle lajille annetaan tämmöinen skill assistant, eli avustaja. Ja avustajat on paikallisia oppilaita ja valitettavasti heidän kanssa on vähän ongelmia, ettei tähän aina tulla paikalle, mutta muuten kyllä pisteet syötetään lajialueella, jokainen syöttää, kilpailujärjestäjä syöttää omat pisteet sinne järjestelmään. Ja milloin sitten lopulliset tulokset julkistetaan? Lopulliset tulokset julkistetaan heti, kun kaikki on saatu järjestelmään ja kaikki on valmista. Toivon, että tänään kello 22 on takarajaa, mutta me ollaan valmiita vähän venymään siitä ja todennäköisesti näin joudutaan tekemään. Selvä. Kiitoksia, Ari Hyvärinen.